Soputin hiekat. Polkupyöräilijä. Se tuli. Sopotista tullaan ja mennään vähän huilimaan ja sitten lähdetään taas johonkin. Mikä tämä katu nyt olikaan, mihin muista. Joku Dubčekihan tää on vissi. Joku Dutsa tai Dulka tai joku tämmönen. Tää on pääkatu. Tää on hotellista tähän kadun. Muutama 100 metriä vissiin. Kadun alkupäähän ja tää on tänne pitkä. Niin kun näkyy, terassit on kovassa käytössä. Se on keskiviikkopäivä ja huomenna lähdetään kotiin. Huomenna illalla on vielä yksi päivä. Kyllä on mennyt aika nopeasti. Kerta kaikkiaan. Siinä on Maria kirkko. Yksi kaupungin nähtävyys. Ja Seinät on niin kuin näkyy. Tää jos se kirkko, minkä sisälle pääsee sitten ylös. Toinen kirkko. Eikö se tää ollut? Se oli se pötikkä. Se oli ne kuvat, mitä se oli moneen kertaan ai laitettu. Eikö se ollut? Eikö tää sisällä olla käynyt vai ollaan? Just se on tää kirkko. Aha. Takapihalta, jos me mennään. Mm-hmm. Mutta katsotaan nyt sitten.